taas kaikki ihmiset, terveisiä täältä Peikkomaasta. Niin kuin tuolta taustalta näkyy, niin Halloween on lähestymässä ja silloinhan pitää kertoa vähän pelottavia tarinoita. Tänään Peikko-mummon tarinan sankarina on Lauri. Lauri on 7 vuotta vanha. Laurin perheellä, johon kuuluu Lauri ja hänen kaksi kaksoissiskoaan, jotka ovat vasta 5-vuotiaita, ja tietenkin äiti ja isä. Ja sitten hänen serkkunsa perhe, johon kuuluu yksi tyttö, joka on samanikäinen kuin Lauri. Heillä on tapana mennä aina Halloweenina mökille. He viettävät siellä viikonlopun ja siellä on pimeätä, koska siellä ei ole mitään kaupungin valoja näkyvissä. Ja jos ei kuu paista, eikä siis ole tähtitaivasta, niin on todella pimeätä. Siellä on hyvä leikkiä Halloweenia. Perinteisesti joka vuosi heidän mumminsa on järjestänyt heille aarteen etsinnän. Se tarkoittaa sitä, että lapset etsivät siellä taskulampujen kanssa pimeässä. Vanhemmat ovat tietenkin mukana, koska muuten voi vähän pelottaa. Niin he etsivät sieltä sellaisia vihjalappuja ja sitten viimeisen vihjalapun jälkeen on aarre. Ja siellä aarteeseen mummi on aina jotain kivaa laittanut, ehkä vähän karkkeja ja sellaista. Tänä vuonna mummi ilmoitti, että hän ei pääse mökille. Hänellä on muuta menoa juurikin sillä viikonlopulla. Lapset olivat hyvin pettyneitä. Mutta äkkiä he unohtivat kaiken, koska kun he porukalla tulivat mökille, he alkoivat heti leikkimään. Vanhemmat laittoivat ja koristelivat heidän kanssaan pöytää, tehtiin kaikkia hämähäkkipöytiä ja kaikenlaisia luurankoja ja kaikkea mahdollista pelottavaa laitettiin joka paikkaan ja kynttilöitä. Ja lapset leikkivät keskenään jotain leikkejä ja kaikki puhuivat yhtä aikaa, vanhemmat keskenänsä ja sitten lapset keskenänsä. Ja oli semmoista häslinkiä ja kaiken lisäksi siellä oli vielä kissa. Ja kissa oli sitten juoksi eri paikkaan ja joka paikkaan ja jokaisen luokse ja yritti keksiä kaikkea, mitä ei saisi tehdä. Niin kuin kissat monta kertaa yrittää. Tapana oli, että se aarteen etsintä on aina illalla 8, koska tosit on todella pimeätä ja ollaan jo syöty ja ehkä saunottukin. No, mitään ei kuulunut, niin lapset olivat sitä mieltä, että tänä vuonna ei sitten ole aarteen etsintää. Mutta silloin juuri soikin puhelin ja Laurin äiti vastasi puhelimeen ja siellä oli mummi. Ja äiti laittoi kaiuttajan päälle, että kaikki kuulevat. Ja mummi sanoi, että minä unohdin ihan sanoa, että kyllä teillä se aarteen etsintä on, että minä olen piilottanut sen ensimmäisen vihjelapun siihen keittiön ylälaatikkoon, missä on kaikkea kamaa. Sieltä löytyy pohjalta se ensimmäinen vihjelappunen. Jee, huusivat kaikki lapset, meillä onkin tänään aarteen etsintä. Ihanaa! Kello tuli 8. Kaikille lapsille ja aikuisillekin annettiin nuo taskulamput käteen. Puettiin lämpöisesti ja sitten lähdettiin ulos. Ja kaikilla oli myöskin huomioliivit päällä siltä varalta, että jos nyt sattuu vaikka eksymään tai jotain, mikä nyt ei ole mahdollista, koska äiti ja isä on mukana. Sitten he lähtivät. Ensimmäinen lappu annettiin käteen. Ja he eivät oikeastaan tienneet, että mitä he etsivät. Yleensä mummi on laittanut heijastimen aina semmoiseen muovipussin päälle ja siinä sellaisessa minigrippussissa ja siellä pussissa on seuraava vihjelappu ja se heijastin aina se lappu löytyy silleen, kun osoitteli lampulla ees takaisin. Mutta nyt ei näkynyt missään siellä, missä se ensimmäinen rasti oli, niin sieltä ei näkynyt mitään lappua. He menivät lähemmäs ja kuvittelivat, että kyllä se tässä kohtaa pitää olla ja silloin he näkivät tuollaisen haamon. Ensin lapset vähän pelästyivät, mutta sitten he tajusivat, että ahaa, tämä on mummin juttuja. Ja niinhän ne sieltä haamun kohdalta he löysivät sitten ensimmäisen vihjelapun. Lappuja on yleensä 9.
Ja 9. lapussa sitten kerrotaan, missä se aarre on, että mistä pitää aarretta etsiä. He menivät ympäri mökin metsiä ja pihoja ja löysivät aina sieltä sun täältä tuollaisen haamon. Ja haamon kohdalta löytyy aina vihjelappu. He olivat jo 8 löytäneet. Ja 9. vihjelapussa luki, että, eikä kun siis 8, koska 9. jo sanotaan, missä aarre on. Mutta 8. lapussa luki, että seuraava rasti on ison juurakon alla. Täällähän ei muuta ole kuin juurakoita, sanoivat lapset. Äitit ja isät olivat samaa mieltä, että tämähän paikka on täynnä juurakoita. Mutta silloin toinen isistä muisti, että siinä portin luona on sellainen iso kuusi ja siinä on sellainen selkeä juurakko, jonka alla on ihan niin kuin sellainen tavallaan kolo, melkein kuin ketun kolo tai jonkun eläimen kolo, mutta se on se juurakko noussut silleen ylös. Käydäänkö katsomassa siellä portilla? Ja niin he kaikki läksivät sinne portille ja oli aivan pimeätä. Ja kun he lähestyivät sitä porttia, niin kaikki huomasivat siellä kuusen takana ei tuollaisen haamon, vaan ison haamon, ihmisen kokoisen haamon. Ja se liikkui siellä hiljaa. Ja silloin äitit ja isätkin pelästyivät. Voi kauhistus, ei me ainakaan olla tuollaista järjestetty. Mikä tuo on? Ensin lapset alkoivat todella pelätä. Ja sitten ne menivät vähän lähemmäs kuitenkin, isät ensimmäisenä. Ja silloin sieltä kuului, että huu. Isätkin vähän pelästyivät. Kaksoset olivat isänsä takana siellä ja pitivät housunlahkeesta kiinni isää. Ja silloin toinen kaksosista sanoi, että mummi! Silloin mummi repesi nauramaan, koska mummi oli se haamu. Hän oli teeskennellyt, että hän ei pääse tulemaan. Ja hän tiesi, että 8 on se aarteen etsintä ja niin hän oli mennyt sinne piiloon. Mutta toinen kaksosista tunsi siitä äänestä, että se on mummi. Kaikki alkoivat nauramaan, mummi kaikkein eniten, koska hän kuvitteli, että kukaan ei häntä tunnista. Ja niin he saivat sen 9. lapun ja sitten siinä luki, että missä se on se aarre. Ja kun he näkivät sen lapun, niin siinä lapussa luki, että papan traktorin takana. Lapset lähtivät juoksemaan ihan, eivät yhtään odottaneet äitiä ja isää eikä mummia, vaan lähtivät juoksemaan, koska he tiesivät ihan tarkkaan, että missä se traktori on. Ja traktorin takana he löysivät pussit. Siellä oli kaksosille pussit ja Laurille ja heidän serkulleen. Kaikille oli omat pussit, niissä luki vielä ihan nimetkin. Ja pusseista he löysivät kaikkea kivaa. Jokaisen pussissa oli tietenkin karkkia, se on selvä. Ja sen lisäksi siellä oli joku pikku lelu ja joku kirja. Ja mummi aina keksi kaikkea kivaa laitettavaa niihin kasseihin. Lahjat vietiin sitten, tai nämä aarteet vietiin sisälle ja kaikki jäivät vielä ulos yhdessä. Kissakin oli talutushihnassa ja kaikilla oli oikein hauskaa. Käveltiin laitureilla ja osoiteltiin sinne pitkin järveä ja pitkin metsää ja kuviteltiin ja kaikkea. Ja sitten he päättivät, että lähdetään keräämään ne kaikki haamut, mitkä mummi oli laittanut, niin pois. Ja sitten he lähtivät. Lapset tietysti juoksivat edeltä, koska tiesivät, että kaikki nyt, missä ne kaikki haamut olivat. Ja he keräsivät kaikki tuollaiset pikkuhaamut sitten pois. Heillä oli oikein hauskaa. Illalla myöhään vielä heillä oli diskovalo.
ja laitettiin kattoon semmoinen patterilla toimiva diskovalo ja sitten he soittivat musiikkia kännyköiltä ja tanssivat ja hyppivät ja lapsilla oli tosi hauskaa. Ja vasta 11 jälkeen illalla lähtivät ensimmäiset lapset nukkumaan. Mutta se oli taas kiva Halloween. Halloweenina voi keksiä kaikkea tällaista jännittävää, kunhan ei ole liian jännittävää. Minä toivotan teille kaikille oikein hauskaa Halloweenia. Ja olisi ihan varmaan kiva, jos teistä jotkut kävisi ovillekin koputtamassa, niin kuin Amerikassa on tapana. Elikkä karkki tai kepponen. Hei hei teille kaikille. Seuraavaan kertaan. Hei hei!